No niin, terve vaan kaikille, se on Jarppe 79. Pitää puhua vähän hiljempaa, kato, kun on jo hiljaisuus, mutta on mulla asiaakin. Tulin vaan sanomaan, että kun katsotte mun videoita, niin muistakaa laittaa sitä peukkua. Peukkua. Niin silloin saadaan enemmän näkyvyyttä näille mun videoille. Eli peukuttakaa näitä videoita, niin nämä tulee sitä enemmän niin kuin suosituksiin YouTubessa. Eli kun laitatte peukkuja, niin se auttaa niin kuin tämän kanavan näkyvyydessä tuolla YouTubessa, että tulee niin kuin näitä videosuosituksia näille katselijoille, jotka voivat sitten löytää tämän minun kanavani. Että painakaa vaan peukkua kaikille videoille. Ei mulla muuta. Moi!